melkein 2 vuotta sitten. Ja tämä on sellainen runo, että vaikka tämä on kirjoitettu vuonna 2021, mutta se pohjautuu muistoon siitä, kun mä olin nuorena Intiassa. Ja me käytiin Rikin kanssa paikoissa lähellä Kululaaksoa ja matkustettiin Kulusta Manikaraniin. Ja siinä välillä oli sellainen paikka kuin Kasol, sellainen aivan tiheän metsän ympäröimä, mutta siellä oli valtava joki. Me asuttiin tämän joen lähellä tällaisen intialaisen perheen luona. Sen joen ääni kuului yölläkin koko ajan, kun nukkui. Ja tämän joen nimi on Parvatijoki, ja se tuli yhtäkkiä mun muistoihin ja ajatuksiin 2 vuotta sitten. Ja tämä on isompi sarja, tämmöinen vesiruno, ja siinä on myös yksi aikaisempi runo, mutta mä luen sen 3. osan nyt. Tämän nimi on Kuumia lähteitä. Joen yli johti riippusilta, kiikkerä, kaiteena köydet. Kerran uskalsimme ylittää joen siltaa pitkin, huojuntaa varovaisia askeleita lankulta lankulle. Olemme korkealla joen yläpuolella ja vesi näkyy lankkujen väleistä. Joen toisella puolella on suvantopaikka. Käärin lahteeni ylös ja laskeudun veteen, pohjassa sileää hiekkaa. Kahlatessa kohti veden kuplivia pyörteitä, vesi lämpenee ja sen keveän pyörteilyn saattaa tuntea. Joen liikkeet ovat salaperäisiä, kahlailen varovasti. Tämä on tarujen suuri joki, mielikuvituksen virta. Katselen aurinkoa ja kastaudun veteen. Pesen lämpimällä vedellä kasvoni, tunnen kutrien leikin. Annan ääriviivojeni sulaa, muutun osaksi veden pyörteitä ja lähteiden kutrien leikkiä. Ilo tuntuu punaisena energiana, se valuu minun lähteen silmasta. Laajenee olemukseeni ja sormieni päiviin saakka. Uutta voimaa ja energiaa, rohkeutta tehdä ja olla mitä on. Antaa tunteiden tulla ja mennä ja hengittää rauhassa tässä suuren joen virrassa. Jokeen voi hukkua tai vedessä voi kellua, olla vastustelematta, mutta silti syvästi elossa. Nauttia virtaamisesta, sateesta ja pilvien leikistä, auringon paisteesta ja öisestä kuumaan hopeasta. Mä en siis jännitä mitenkään hirveästi. Mä käsin essentiaalisesta lapinasta, niin tää paperien niin kanssa. Sääminen on tästä haastavaa. Seuraavaksi mä luen mun suomennuksen tämmöisen tiibetiläisen naisrunoilijan ja kirjailijan kuin Jutukin runosta. Sen nimi on Tuon hyvyn tähden. Ja Jutu on tämmöinen kirjailija naistutkijalle ja kirjailijalle, jonka oikea nimi on Tukmokki. Hän asuu Xiningissä. Ja kun mä kävin 2005 Xiningissä, mä tapasin hänet siellä ja hän antoi mulle tällaisen pienen kirjan lahjaksi. Niin mä luen nyt siitä yhden runon, jota mä valitsin tätä tilaisuutta varten luettavaksi. Ja minkä takia tämä kirja tuli justiin kaikista kirjoista mieleeni, on se, että tämä kirjailijan Jutu, että jos me käännetään se vaan suoraan kirjaimellisesti, niin Ju on turkoosi ja Tuk on lohikäärme, eli se on turkoosi lohikäärme, ja sen takia mä muistin, että aina mulla on tällainen kirja, niin sen takia tämä runon valinta. Tuon hyvyn tähden. Oi mahtava Meeruvuori, olen saapunut juuri kaukaa. Miksi olet peittänyt kasvosi valkoisilla pilvenhakkaroilla? Olen saapunut ikivihreän
pimeän värisi tähden, et hän pelkäisi sydämesi ovea. Tuon värin tähden voisin loikata tuleen tai hypätä kallioilta. Oi ääretön Kokonojärvi, olen saapunut juuri kaukaa. Miksi nostatat torjunnan myrskyaalta jo kohti taivaita? Olen saapunut ikuisen rakkauden jalokiven tähden. Et hän ikävästi taivuttaisi käsiäsi eteen. Tuon jalokiven tähden voisin lentää taivaalle tai vajota maan sisään. Oi ääretön taivas, olen saapunut juuri kaukaa. Miksi olet varjonnut avaruutesi mustalla pimeydellä? Olen saapunut ikuisen rauhan nektarin tähden, et hän antaisi kevyen sateesi pisaroiden ehtyä. Tuon nektarin tähden voisin satoja ja tuhansia kertoja antaa elämäni. Rakas kallisarvoinen ystäväni, olen saapunut juuri kaukaa. Miksi luot minun apeita katseita? Olen saapunut sydämellisen valkoisen hymysi tähden, et hän erehdy läheisestä ja vieraasta. Tuon hymyn tähden voisin antaa mieleni pirstoutua sadoiksi tuhansiksi siirpaleiksi ja niitä voisi löytää kaikkialta. Se oli YouTuben runo. Seuraavaksi mä luen teille oman lyhyen runoni.